Olin tekemässä keittoa, kun miniäni löi minua kauhalla päähän. Kuka kokkaa tuolla tavalla, senkin epäpätevä, huusi Dawn, kun tunsin kuuman metallin polttavan ohimoani. Poikani Robert, joka istui olohuoneessa, vain nosti television äänen voimakkuutta, ikään kuin hän ei olisi kuullut mitään, ikään kuin sillä ei olisi väliä. 5 minuuttia myöhemmin keittiöstä kuului korvia huumaava kolina. Kattilat, astiat, ruumiini putoamassa lattialle. Robert juoksi paikalle ja jäi jähmettyneenä oviaukkoon. Äiti, mitä sinä teit? Hän kuiskasi katsellen minua, joka makasin oman arvokkuuteni raunioiden keskellä. Mutta mitä kumpikaan heistä ei tuolloin tiennyt, oli se, että minulla oli vielä yksi kortti piilossa. Kortti, joka muuttaisi kaiken. Nimeni on Helen. Olen 71-vuotias ja käteni ovat kovettuneet vuosikymmenten aikana, kun olen leiponut leipää muille ja sydämeni uskoi vielä äskettäin sokeasti perheen lojaalisuuteen. Kuinka typerä olinkaan. Kuinka sokea olinkaan. 6 kuukautta sitten hautasin mieheni Henryn. 50 vuotta avioliittoa haihtui eräänä huhtikuun iltapäivänä, kun hänen sydämensä päätti luovuttaa, kun hän kasteli pelargonioita takapihalla. Löysin hänet polvillaan, letku vielä tippumassa vettä hänen ruskeille kengilleen. Siitä päivästä lähtien maailmani muuttui hiljaiseksi ja kellastuneiksi valokuviksi. Jäin yksin liian suureen taloon, jota ympäröivät muistot, joita oli tuskallista koskettaa. Robert, ainoa poikani, vaati, että muuttaisin hänen ja hänen vaimonsa luokse. Et voi olla yksin, äiti. Sinun iässäsi se on vaarallista, hän kuulosti huolestuneelta puhelimessa. Halusin uskoa häntä, minun piti uskoa häntä. Joten pakkasin elämäni 4 matkalaukkuun ja jätin taakseni talon, jossa kasvatin poikani, jossa Henry ja minä tanssimme sunnuntaisin keittiössä, jossa jokainen nurkka kätki palasia meistä. Robertin talo oli moderni, kiiltävillä lattioilla ja huonekaluilla, jotka näyttivät suoraan lehdestä. Dawn, miniäni, tervehti minua hymyllä, joka ei ulottunut hänen silmiinsä. Tervetuloa Helen, hän sanoi kutsumatta minua anopiksi tai äidiksi. Vain Helen, ikään kuin olisin vieras. Ensimmäisestä päivästä lähtien tiesin tehneeni virheen, mutta oli liian myöhäistä palata takaisin. Asettuin vierashuoneeseen, pieneen huoneeseen käytävän päässä, jonka ikkunasta avautui näkymä pimeälle kujalle. Ripustin Henryn valokuvat seinälle, järjestelin harmaat mekkoni siististi kaappiin ja yritin tehdä itsestäni näkymättömän. Se oli uusi roolini, olla olemassa ilman, että mä olin tiellä. Aamut alkoivat aikaisin. Nousin kello 6, keitin kahvia, tein aamiaista, munakasta, paahtoleipää, tuoretta appelsiinimehua. Robert tuli alas ensimmäisenä, aina kiireisenä, aina puhelimeensa katsellen. Kiitos äiti, hän mutisi katsomatta ylös. Dawn ilmestyi myöhemmin, kääritty vihreään silkkiaamutakkiin, hiukset täydellisesti laitettuna jopa tuohon aikaan. Hän istui pöydän ääreen ja tarkasteli kriittisin silmin jokaista yksityiskohtaa työssäni. Kahvi on laihaa, hän sanoi, munissa on liikaa suolaa. Ei koskaan kiitosta, ei koskaan tunnustusta. Minä vain nyökkäsin, hymyilin ja yritin uudelleen seuraavana päivänä. Halusin olla hyödyllinen, halusin olla tarpeellinen, halusin uskoa, että minulla oli vielä paikka poikani elämässä. Päivät muuttuivat viikoiksi. Siivosin, kokkasin, pesin pyykkiä. Minusta tuli varjo, joka liikkui talossa, poimi murusia, taiteli pyyhkeitä, siivosi tiloja, joita kukaan muu ei nähnyt. Dawn työskenteli kotona, aina tärkeissä puhelinkeskusteluissa, aina stressaantuneena. Kun hänen päivässään meni jotain pieleen, minä olin helpoin kohde. Miksi jätit tämän tänne? Hän huusi minulle osoittaen kupin, jonka olin unohtanut sivupöydälle. Et osaa tehdä mitään oikein. Robert oli läsnä näissä tilanteissa, mutta hän ei koskaan sanonut mitään. Hän vain katsoi toiseen suuntaan, ikään kuin se ei olisi hänen ongelmansa, ikään kuin en olisi hänen äitinsä. Oli öitä, jolloin valvoin kuunnellen seinäkellon tikittävän joka sekunti. Mietin, mitä olin tehnyt väärin. Missä olin epäonnistunut äitinä? Miksi poikani salli minun kohdella minua näin?
Kyyneleet putosivat hiljaa tyynylleni ja kuivasin ne ennen aamunkoittoa, koska en voinut näyttää heikkoutta. En voinut antaa heille syytä päästä eroon minusta. Mutta sinä iltapäivänä, kun valmistin vihanneskeittoa, jota Robert rakasti niin paljon poikana, jotain murtui. Olin pilkkomassa porkkanoita, keskittyneenä tekemään kaiken täydellisesti, kun Dawn ryntäsi keittiöön kuin hurrikaani. Mitä sinä teet? Hän kysyi sillä terävällä äänellä, jonka tunsin liiankin hyvin. Keittoa illalliseksi, vastasin hiljaa kääntymättä ympäri, Robertin lempiresepti. Hän tuli lähemmäksi, katsoi kattilaan ja hänen kasvonsa vääntyivät inhosta. Tämä näyttää sianruokalta. Paljonko suolaa laitoit? Yritätkö myrkyttää meidät? Hänen sanansa olivat kuin veitsen iskut. Yritin selittää, mutta hän ei kuunnellut. Hän tarttui kauhaan kattilasta ja ennen kuin ehdin reagoida, löi sillä minua päähän. Isku jätti minut järkyttyneeksi. Tunsin metallin kuumuuden, kiehuvan nesteen valuvan hiuksilleni, terävän kivun ohimollani. Kuka kokkaa tuolla tavalla, senkin epäpätevä? Dorne huusi ja hänen äänensä kaikui koko talossa. Kompastuin ja tartuin kiinni lieden reunaan. Olohuoneesta kuului television ääni. Robert oli siellä. Hän kuuli kaiken ja vain nosti äänen voimakkuutta. Sillä hetkellä jotain sisälläni sammui. Fyysinen kipu oli mitätöntä verrattuna sen hiljaisuuden petturuuteen. Poikani, poika, jota kannoin kohdussani, jonka kasvatin kaikella rakkaudella, valitsi television äänen minun kärsimykseni sijaan. Seisoin siellä, nojautuen liesiin, kauha vielä tippuen keittoa jalkoihini. Dorne katsoi minua halveksivilla silmillään, odottaen minun pyytävän anteeksi, polvistuvan, rukoilevan hänen anteeksiantoaan olemassaolostani. Mutta pystyin ajattelemaan vain Robertia, sitä, kuinka television äänen voimakkuus oli kasvanut juuri kun hän huusi, kuinka Robert tiesi tarkalleen, mitä oli tapahtumassa ja päätti olla näkemättä sitä. Olet säälittävä, Dorn sylki ja ristitti kätensä. Katso tätä sotkua, et osaa edes keittää keittoa. En tiedä miksi Robert halusi tuoda sinut tänne. Olet taakka, hyödytön ihminen, joka vain vie tilaa. Jokainen sana oli isku. Halusin vastata, puolustaa itseäni, mutta ääneni oli jumissa jossain syvällä kurkussani. Yritin siivota, kerätä keittotipat lattialta, mutta käteni tärisivät. Pääni jyskytti kohdassa, johon kauha oli osunut. Dawn ryntäsi ulos keittiöstä ja jäin yksin höyryn ja hiljaisuuden keskelle. 5 minuuttia. Siinä kesti, kun tein päätökseni. Katsoin liedellä rivissä olevia kattiloita. Katsoin astian kuivaajaan kasattuja astioita. Katsoin keittiötä, jota olin siivonnut kuukausien ajan joka päivä, yrittäen ansaita paikan tässä talossa, joka ei koskaan ollut minun. Ja jotain sisälläni yksinkertaisesti räjähti. Se ei ollut suunniteltua, se ei ollut laskelmoitua, se oli puhdasta selviytymisvaistoa. Tartuin suurimpaan kattilaan, siihen, jossa oli keitto, jota hän oli niin paljon kritisoinut, ja kaadoin sen pesualtaaseen. Kuuma neste valui viemäriin melkein väkivaltaisella äänellä. Sitten tartuin toiseen kattilaan ja toiseen. Annoin niiden pudota, jotkut lattialle, toiset keittiön työtasolle. Lautaset liukastuivat käsistäni, kupit särkyivät. Ruokailuvälineet lentelivät ilmassa. Se oli kaoottinen, vapauttava, välttämätön meteli. Kuulin Robertin kiireiset askeleet. Mitä se oli? Hän huusi käytävältä. Kun hän saapui keittiöön, hän pysähtyi äkisti. Hänen kasvonsa kalpenivat, kun hän näki minut siellä, kaatuneiden kattiloiden, läikkyneen keiton ja rikkoutuneiden astioiden ympäröimänä. Otsassani oli veritiputus, johon kauha oli osunut. Äiti, mitä sinä olet tehnyt? Hän kuiskasi, mutta ei tullut lähemmäs. Hän ei koskenut minuun. Hän vain katsoi minua, kuin olisin syyllinen kaikkeen. Dawn ilmestyi hänen taakseen ja hänen kauhistunut ilmeensä muuttui nopeasti raivoksi. Hän on hullu, äitisi on täysin hullu. Hän huusi ja osoitti minua kuin olisin vaarallinen eläin. Katso tätä sotkua, hän tuhosi koko keittiöni, soita jollekin. Robert, tämä nainen on suljettava lukkojen taakse. Robert katsoi minua.
Katsoin häntä takaisin toivoen, että hän sanoisi jotain, puolustaisi minua, kysyisi ainakin, miksi olin tehnyt tämän. Mutta hän vain pudisti päätään, pettyneenä, häpeissään. Äiti, miksi? Miksi teet näitä asioita? Miksi? Toistin, ja ääneni kuulosti käheältä, rikkoutuneelta. Vaimosi löi minua kiehuvalla kauhalla. Robert, hän löi minua, ja sinä nostit television äänen voimakkuutta. Sanat tulivat ulos kuin veitset. Hän räpäytti silmiään, hämmentyneenä, tai ehkä teeskenteli hämmennystä. En kuullut sitä, äiti. En kuullut. En tiennyt mitä. Valehtelija. Sana leijui välillämme kuin myrkky. Olit siellä, kuulit kaiken ja päätit olla tekemättä mitään. Dawn astui välillemme, kasvot punaisina raivosta. En siedä tätä. En asu saman katon alla tämän kiittämättömän vanhan naisen kanssa, joka ei kunnioita mitään. Robert, sinun on valittava. Joko hän lähtee tai minä lähden. Seuraava hiljaisuus oli pahempi kuin mikään huuto. Katsoin poikaani ja pyysin häntä silmilläni valitsemaan minut, muistamaan kuka hänet oli kasvattanut, kuka oli valvonut unettomia öitä, kun hänellä oli kuumetta, kuka oli tehnyt 2 työtä maksaakseen hänen yliopisto-opintonsa. Mutta Robert katsoi lattiaa, kädet taskussaan voittamattomana. Olen pahoillani, äiti, hän mutisi lopulta, mutta mielestäni on parempi, jos etsit itsellesi toisen paikan. Tämä ei toimi. Sinä aiheutat ongelmia, sinun täytyy lähteä. Maailma pysähtyi, sydämeni pysähtyi, kaikki pysähtyi. Aiotko heittää minut ulos? Kysyin, vaikka tiesin jo vastauksen. Vaimosi lyö minua ja sinä heität minut ulos. Ei se niin ole, äiti. Dawn ja minä tarvitsemme vain omaa tilaa. Sinä tarvitset itsenäisyyttä. Se on parempi kaikille. Hän puhui harjoitelluilla lauseilla, tyhjillä sanoilla, jotka joku muu oli laittanut hänen suuhunsa. Poikani ei ollut enää siellä, vain vieras, jolla oli hänen kasvonsa, oli jäljellä. Milloin? Kysyin, kun tunsin kyynelten alkavan polttamaan silmissäni. Huomenna aamulla soitan sinulle taksin, voit asua hotellissa, kunnes löydät pysyvän asunnon. Autan sinua joissakin kuluissa. Aluksi hän hylkäsi minut kuin työntekijän. Hänellä ei ollut edes rohkeutta katsoa minua silmiin. Sinä yönä en nukkunut. Istuin sängyn reunalla, katselin Henryn valokuvia ja mietin, mitä hän sanoisi, jos näkisi minut nyt. Pakkasin tavarani hitaasti, taitellen jokaisen esineen huolellisesti, ikään kuin ulkoinen järjestys voisi hillitä sisäistä kaaosta. Aamunkoitteessa kuulin taksin torven. Robert odotti minua ovella, $200 kädessään. Jotta voit asettua aloillesi, hän sanoi, kykenemättä katsomaan minua silmiin. En halannut häntä, en sanonut hyvästejä. Otin vain rahat, tartuin matkalaukkuihini ja lähdin talosta katsomatta taakseni. Taksinkuljettaja kysyi, minne halusin mennä. En osannut vastata. Mihin tahansa halpaan motelliin, sanoin lopulta. Hän vei minut Los Angelesin laitamilla sijaitsevaan paikkaan, yhteen niistä tienvarsihotelleista, joissa on välkkyviä neonkylttejä ja kosteudenhajuisia mattoja. Huone maksoi $30 yöltä, laskin päässäni. $200 voisin selviytyä alle viikon. Motellihuone oli pieni, sen seinät olivat tahraisia ja sänky natisi joka kerta kun liikuin. Ikkunasta näkyi parkkipaikka, jossa autot tulivat ja menivät ympäri vuorokauden. Neonvalomainoksen valo välkkyi muutaman sekunnin välein ja kylpi kaiken sairaalloisen punertavassa valossa. Istuin sängyllä ja itkin ensimmäistä kertaa kuukausiin hillitsemättä. Ne eivät olleet hiljaisia kyyneleitä. Ne olivat syviä nyyhkytyksiä, jotka tulivat jostain pimeästä paikasta rinnassani. Vuosien kertynyt kipu, niellyt nöyryytykset, sanomattomat sanat. Itkin Henryn puolesta, joka oli lähtenyt jättäen minut yksin maailmaan, jota en enää tunnistanut. Itkin Robertin puolesta, lapsen, joka kerran halasi minua ja kutsui minua sankarikseen. Itkin itseni puolesta, sen naisen puolesta, joka olin ollut ja joka nyt ei tiennyt, kuka hän oli. Kun kyyneleet kuivuivat, jäljellä oli vain tyhjyys. Katsoin itseäni kylpyhuoneen peilistä julman loistevalon alla. 71-vuotias nainen tuijotti minua takaisin. Syvät rypyt,
turvonneet silmät, sotkuiset harmaat hiukset. Otsassani oli violetti jälki, johon kauha oli osunut. Kosketin haavaa varovasti ja tunsin, kuinka fyysinen kipu oli melkein helpotus verrattuna toiseen kipuun, siihen, jolla ei ollut nimeä. Päivät alkoivat hämärtyä. Pysyin koko ajan huoneessa, katselin televisiota ilman, että todella näin sitä. Söin vain välttämättömän vähimmäismäärän. Menin ulos vain ostamaan jotain käytävän automaatista. Suolaisia sipsejä, pikakahvia, myslipatukoita. Kun automaatti nielaisi viimeiset $2 antamatta minulle mitään vastineeksi, seisoin siinä katsomassa rahan katoamista ja tunsin, että se oli täydellinen vertauskuva elämästäni. Lähetin viestejä Robertille. Aluksi yritin olla arvokas. Poika, minun täytyy puhua kanssasi, ei vastausta. Sitten yritin olla suorempi. Robert, rahani ovat loppumassa. Hiljaisuus. Lopulta luovutin. Viestit merkittiin punaisiksi, mutta vastausta ei koskaan tullut. Se oli kuin huutaisi pohjattomaan kuiluun. Viikkoa myöhemmin rahat loppuivat. Motelin vastaanottovirkailija, 40-vuotias mies, jolla oli näkyvä vatsa ja väsyneet silmät, koputti ovelleni. Rouva, teidän on maksettava tai poistuttava huoneesta. Hänen äänensä ei ollut julma, vaan ammattimainen, välinpitämätön. Selitin tilanteeni, rukoilin vielä yhtä päivää, mutta hän vain pudisti päätään. Olen pahoillani, äiti, säännöt ovat sellaiset. Pakkasin taas matkalaukkuni, 4 matkalaukkua, jotka nyt painoivat kuin ruumiit. Raahasin niitä parkkipaikan poikki paahtavan auringon alla, tietämättä minne mennä. Kävelin tuntikausia, jalkani kipuivat. Käsiini oli tullut rakkuloita raskaan painon kantamisesta. Mutta jatkoin matkaa, koska pysähtyminen olisi tarkoittanut sen hyväksymistä, että minulla ei ollut paikkaa minne mennä. Päädyin puistoon lähellä Los Angelesin keskustaa. Puiden alla oli metallisia penkkejä, kyyhkyset nokkivat murusia, lapset leikkivät keinulla. Istuin syrjäisellä penkillä ja katselin elämän jatkuvan ikään kuin minua ei olisi olemassa. Nainen kulki ohi pienen tyttärensä kanssa. Tyttö katsoi minua uteliaana, mutta äiti veti häntä kädestä ja kiihdytti askeltaan kuin köyhyys olisi tarttuvaa. Se oli ensimmäinen yöni kadulla. En oikeastaan nukkunut. Istuin paikallani, puristin käsilaukkuani ja säikähdin jokaista ääntä. Puistossa oli muita kodittomia, enimmäkseen miehiä, jotka olivat käpertyneet pahvien alle. Yksi heistä tuli luokseni ja tarjosi minulle palaa vanhaa leipää. Syö se, mummo, täällä pitää olla varovainen. Otin leivän vapisevin käsin ja kiitin häntä. Hän nyökkäsi ja käveli pois vetäen mukanaan säkkiä, joka oli täynnä tölkkejä. Päivät muuttuivat selviytymisrutiiniksi. Etsin ruokaa ravintoloiden takana olevista roskalaatikoista. Aluksi se oli minulle vastenmielistä, olin häpeissäni, mutta nälkä on vahvempi kuin ylpeys. Löysin edellisenä päivänä leivottua leipää, kolhiintuneita hedelmiä, ihmisten lautasille jääneitä ruoantähteitä. Söin piilossa kujilla, missä kukaan ei nähnyt minua. Muutaman korttelin päässä oli kirkko, jossa tarjoiltiin keittoa tiistaisin ja torstaisin. Jonotin 10 muiden ihmisten kanssa, joiden kasvoista näkyi heidän surullinen tarinansa. Nuori vapaaehtoinen tarjoili minulle kulhon myötätuntoisella hymyllä, joka sai minut tuntemaan itseni vielä pienemmäksi. Jumala siunatkoon sinua, hän sanoi. Minä vain nyökkäsin, kykenemättä sanomaan mitään. Yöt olivat pahimpia, kylmiä, pitkiä, täynnä pelkoa. Makasin penkillä matkalaukujeni ympäröimänä, käyttäen villapaitaani peittona. Kuulin kaukaisia sireenejä, satunnaisia huutoja, jatkuvaa huminaa kaupungista, joka ei koskaan nukkunut. Ajattelin Robertia, joka makasi mukavassa sängyssään lämmitetyssä talossaan, kun minä värisin tähtien alla. Mietin, ajattiko hän minua, välittikö hän, tiesikö hän, että hänen äitinsä nukkui kadulla. Eräänä aamuna poliisi herätti minut taskulampullaan. Rouva, ette voi jäädä tänne, teidän on lähdettävä. Selitin, että minulla ei ollut paikkaa minne mennä. Hän huokaisi, väsyneenä kuulemaan tarinoita kuten minun. 6 korttelin päässä on turvakoti, menkää sinne.
Hän antoi minulle osoitteen ja lähti. Yritin mennä, mutta turvakoti oli täynnä. Tule takaisin huomenna aikaisin, he sanoivat minulle. Aina huomenna, aina odota, ei koskaan nyt. 2 viikkoa kului näin, tai ehkä 3. Menetin laskun. Päivät hämärtyivät väsymyksen ja toivottomuuden sumussa. Vaatteeni olivat likaiset, hiukseni rasvaiset, ihoni likainen. Olin tullut yhdeksi niistä näkymättömistä ihmisistä, joita kaikki välttivät katsomasta. Tilastotieto, varjo. Mutta kaiken sen kärsimyksen keskellä tapahtui jotain outoa. Aloin muistaa asioita, jotka olin unohtanut. Muistin, että ennen kuin menin naimisiin Henryn kanssa, halusin opiskella kirjallisuutta. Muistin, että kerran voitin koulun runokilpailun. Muistin, että ennen kuin minusta tuli vaimo, äiti, isoäiti, varjo, minulla oli omat unelmani. Eräänä iltapäivänä, kun etsin matkalaukuistani puhtaita vaatteita, löysin kirjekuoren, jota en muistanut pakkaaneeni. Se oli vanha, kellastunut, ja siinä oli nimeni Henryn tunnistettavalla käsialalla. Sydämeni hyppäsi, avasin sen vapisevin käsin. Sisällä oli kirje ja useita taitettuja asiakirjoja. Kirje alkoi sanoilla rakas Helen. Tunnistin heti, milloin hän oli kirjoittanut sen. Se oli 2 vuotta sitten, kun Henry oli ollut sairaalassa keuhkokuumeen vuoksi. Luulin, että se oli ollut vain pelottava kokemus, mutta nyt ymmärsin, että hän oli kohdannut oman kuolevaisuutensa. Jos luet tätä, se tarkoittaa, että en ole enää kanssasi. Kirjeessä luki, anna anteeksi, etten kertonut sinulle kaikkea, kun olin vielä elossa. Halusin aina suojella sinua rahahuolilta, liiketoimilta ja juridisilta monimutkaisuuksilta, mutta nyt näen, että oli virhe pitää sinua pimennossa. Silmäni täyttyivät kyynelistä, kun luin. Henryn ääni kaikui jokaisessa sanassa. Viimeisten 30 vuoden aikana tein investointeja, aluksi pieniä, sitten suurempia. Ostin kiinteistöjä, joita kukaan ei halunnut, alueilla, jotka myöhemmin nousivat arvokkaiksi. Säästin jokaisen ylimääräisen sentin. Tein kaiken ajatellen tulevaisuuttamme, sinun turvallisuuttasi. En koskaan kertonut sinulle, koska en halunnut sinun huolehtivan, vaan halusin yllättää sinut vanhuudessamme rauhallisin mielin tietäen, että sinusta huolehditaan hyvin. Hengitykseni kiihtyi. Avauduin kirjeen mukana tulleet asiakirjat. Ne olivat kauppakirjoja, kiinteistöjen omistusoikeusasiakirjoja, sijoitustodistuksia. Silmäni skannasivat papereita, kykenemättä uskomaan näkemäänsä. Asuin rakennuskeskustassa. Toinen pohjoisella alueella. Yhtiöiden osakkeita, pankkitilejä, joiden saldot näyttivät mahdottomilta. Käteni tärisivät niin paljon, että paperit melkein putosivat lattialle. Luin jokaisen asiakirjan kerran, 2-3 yrittäen käsitellä tietoja. Minun nimissäni oli 13 kiinteistöä. 13. Kokonaisia rakennuksia, huoneistoja, liiketiloja ja yksi niistä osoitteista oli tuskallisen tuttu. Magnolia Street, numero 452. Se oli rakennus, jossa Robert ja Dawn asuivat. Rakennus, josta minut oli potkaistu ulos, jossa minua oli nöyryytetty, lyöty ja hylätty kuin roska, oli minun. Se oli ollut minun koko tämän ajan. Tunsin jotain vatsassani. Se ei ollut vain yllätys. Se oli sekoitus epäuskoa, kipua ja jotain synkempää, joka alkoi hitaasti kasvaa. Henryn kirje jatkui toisella sivulla. Ota yhteyttä asianajajaan Roger Mendesiin. Hänellä on kaikki alkuperäiset asiakirjat ja hän auttaa sinua kaikessa. Hänen numeronsa on tämän kirjeen lopussa. Helen, rakkaani, älä koskaan anna kenenkään saada sinua tuntemaan itseäsi vähemmän arvokkaaksi kuin olet. Olet vahva, kykenevä ja arvokas nainen. Jos joku kohtelee sinua huonosti, muista, että sinulla on voima puolustaa itseäsi. Rakastin sinua joka päivä elämässäni. Pidä huolta itsestäsi, Henry. Istuin puiston penkillä, matkalaukkujeni ympäröimänä, kädessäni todiste siitä, että en ollut se köyhä nainen, jonka kaikki ohikulkijat näkivät. Olin miljoonien dollarien arvoisen omaisuuden omistaja, miljoonien, ja olin nukkunut kadulla, syönyt roskista ja kerjännyt murusia. Ironia oli niin julmaa, että en tiennyt, pitäisikö minun nauraa vai itkeä. Tein molempia.
Nauroin kuin hullu nainen, kun kyyneleet valuivat likaisille poskilleni. Ohikulkevat ihmiset katsoivat minua säälien tai peläten ja siirtyivät kauemmas puiston hullusta vanhasta naisesta. Mutta en ollut enää se nainen. Tai ehkä olin. Mutta nyt tiesin jotain, mitä he eivät tienneet. Etsin tavaroistani, kunnes löysin toimivan puhelinkopin. Soitin vapisevin sormin asianajaja Roger Mendezin numeroon. Puhelin soi 3 kertaa, ennen kuin ammattimainen ääni vastasi. Mendez and Associates, lakiasiaintoimisto. Kuinka voin auttaa? Haluaisin puhua asianajaja Roger Mendezin kanssa. Asia koskee Henry Salazaria. Ääneni kuulosti käheältä, koska en ollut käyttänyt sitä viikkoihin. Seuraksi tuli tauko. Kuka puhuu? Olen Helen Salazar, Henryn leski. Toinen tauko, tällä kertaa pidempi. Rouva Salazar. Olemme yrittäneet ottaa teihin yhteyttä kuukausien ajan. Missä olette? Herra Mendez haluaa tavata teidät kiireellisesti. Annoin heille puiston osoitteen. He sanoivat lähettävänsä auton alle 30 minuutissa. Palasin penkille ja odotin, puristaen asiakirjoja kuin ne olisivat ainoa todellinen asia maailmassa. Ehkä ne olivatkin. Saapunut auto oli musta, tyylikäs, tummennetuilla ikkunoilla. Kuljettaja nousi ulos ja katsoi minua neutraalilla, ammattimaisella ilmeellä, ikään kuin kodittomien naisten poimiminen olisi osa hänen päivittäistä rutiiniaan. Rouva Salazar, nyökkäsin. Hän laski matkalaukkuni takakonttiin ja avasi minulle takaluukun. Sisätilat tuoksuivat nahalta ja kalliilta ilmanraikastimelta. Tunsin itseni likaiseksi, paikoillani, mutta en välittänyt enää. Lakiasiaintoimisto sijaitsi finanssialueella yhdessä niistä lasirakennuksista, jotka heijastivat taivasta. Nousimme hiljaisella hissillä 15 kerrokseen. Vastaanottovirkailija katsoi minua ylös ja alas, mutta ei sanonut mitään. Hän vain osoitti käytävää. Herra Mendez odottaa teitä toimistossaan. Roger Mendez oli 50-vuotias mies, jolla oli täydellisesti kammattu harmaa tukka ja ohutkehyksiset silmälasit. Hän nousi ylös, kun astuin sisään, ja hetken ajan näin hänen kasvoillaan yllätyksen tilastani, mutta hän korvasi sen nopeasti ammattimaisella ilmeellä. Rouva Salazar, istukaa, olkaa hyvä. Voinko tarjota teille vettä tai kahvia? Vettä, kiitos. Ääneni oli tuskin kuultavissa. Hän kaatoi lasillisen kristallikarahvista ja ojensi sen minulle. Join kuin en olisi juonut vettä päiväkausiin, mikä tavallaan oli totta. Rouva Salazar, olemme yrittäneet löytää teitä herra Henryn kuoleman jälkeen. Jätimme viestejä vanhaan kotiinne, lähetimme kirjeitä. Poikanne kertoi, että olette muuttanut, mutta hän ei antanut meille yhteystietojanne. Poikani, sanat tulivat katkerina. Poikani heitti minut ulos talostaan 3 viikkoa sitten. Olen asunut kadulla, asianajaja kurtisti kulmiaan. Ymmärrän, olen hyvin pahoillani kuullessani sen, mutta haluan teidän tietävän, että taloudellinen tilanteenne on erittäin vakaa. Miehenne oli erittäin kaukonäköinen mies. Oletteko tarkastanut hänen teille jättämät asiakirjat? Otin rypistyneen kirjekuoren käsilaukustani ja laitoin sen pöydälle. Löysin ne eilen. En ymmärrä kaikkea, mitä niissä sanotaan. Roger tarkasteli niitä huolellisesti. Ymmärrän. Nämä ovat kopioita. Minulla on täällä oikeaksi todistetut alkuperäiset. Sallikaa minun selittää nykyinen tilanteenne, rouva Salazar. Olette 13 kiinteistön omistaja kaupungissa, joiden arvo on yhteensä noin $8 miljoonaa. Lisäksi teillä on sijoituksia rahastoihin ja osakkeisiin, joiden arvo on $2 miljoonaa. Aviomiehenne jätti teille myös 3 pankkitiliä, joilla on noin $500 000 käytettävissä olevaa käteistä. Luvut leijuivat ilmassa kuin jotain epätodellista. $10 miljoonaa. 10 miljoonaa. Ja minä olin etsinyt ruokaa roskalaatikoista. Se ei voi olla totta, kuiskasin. Se on täysin totta, rouva Salazar, ja teidän pitäisi tietää vielä jotain muuta. Yksi omistamistanne rakennuksista sijaitsee Magnolia Streetillä, numerossa 452. Tietojemme mukaan poikanne Robert Salazar ja hänen vaimonsa Dawn asuvat kyseisen rakennuksen huoneistossa 301. Se on totta. Nyökkäsin hitaasti. Se on totta.
Sitten teidän pitäisi tietää, että he ovat asuneet siellä alennetulla vuokrasopimuksella, jonka miehenne myönsi heille 5 vuotta sitten. He maksavat vain $400 kuukaudessa asunnosta, jonka markkina-arvo olisi $500. Se oli perhepalvelus, jonka herra Henry myönsi heille $400. Robert maksoi $400 asuakseen luksusasunnossa isänsä anteliaisuuden ansiosta, ja hän oli heittänyt minut kadulle. Hän oli jättänyt minut ilman mitään. Asianajaja jatkoi puhumista ja selitti yksityiskohtia veroista ja kiinteistön hallinnasta, mutta en juurikaan kuunnellut. Mielessäni pyöri jotain muuta. Voinko peruuttaa sen sopimuksen? Kysyin yhtäkkiä keskeyttäen hänet. Roger pysähtyi ja katsoi minua tarkkaavaisesti. Te olette omistaja, rouva Salazar. Voitte tehdä kiinteistöillenne mitä haluatte. Meidän on kuitenkin noudatettava tiettyjä oikeudellisia menettelyjä. Ette voi vain heittää heitä ulos ilman varoitusta. En halua vielä potkia heitä ulos. Sanat tulivat kylminä, laskelmoituina. Haluan, että he mukauttavat vuokran markkinahintaan $200. Sanoitte, käskekää heidän maksaa se. Asianajaja nyökkäsi hitaasti. Se on teidän oikeutenne. Meidän on ilmoitettava heille 30 päivää etukäteen sopimusmuutoksesta. Oletteko varma, että haluatte jatkaa? Täysin varma. Roger teki muistiinpanoja tietokoneelleen. Hyvä on. Valmistelen tarvittavat asiakirjat. Nyt, rouva Salazar, meillä on kiireellisempiä asioita hoidettavana. Esimerkiksi asumistilanteenne. Teillä on useita vaihtoehtoja. Voitte muuttaa johonkin tyhjään kiinteistöönne tai voin auttaa teitä löytämään väliaikaisen asunnon, kunnes päätätte, mitä teette. Haluan nähdä muut rakennukset, kaikki. Haluan tietää tarkalleen, mitä omistan. Tietenkin voimme järjestää vierailut huomisesta lähtien. Sillä välin annan järjestää teille hotellihuoneen, sopivan paikan, jossa voitte levätä ja toipua. Hän nousi ylös ja soitti puhelun. Muutamassa minuutissa kaikki oli järjestetty. 5 tähden hotelli keskustassa, Executive Suite, kaikki maksettu omalta tililtäni. Ennen kuin lähdin, Roger ojensi minulle pankkikortin. Tällä pääsee yhteen sekkitileistänne. Siellä on $50,000 käytettävissä välittömiin kuluihin. Käyttäkää mitä tarvitsette. Ja rouva Salazar, vielä yksi asia. Miehenne pyysi minua kertomaan teille jotain, jos tulette koskaan tapaamaan minua vaikeissa olosuhteissa. Hän sai minut lupaamaan sen. Hän otti suljetun kirjekuoren laatikosta. Hän sanoi minulle sanatarkasti, jos Heleni tulee luoksesi elämän kolhiintuneena, anna hänelle tämä ja sano, että tiesin aina, että hän on vahvempi kuin luuli olevansa. Otin kirjekuoren käsillä, jotka eivät enää vapisseet niin paljon. Avasin sen siellä asianajajan Rogerin edessä. Se oli toinen kirje Henryltä, tämä lyhyempi, kirjoitettu mustalla musteella paksulle paperille. Rakkaani, jos luet tätä, se tarkoittaa, että joku on satuttanut sinua niin paljon, että olet hakenut apua. Tiedän ylpeytesi. Tiedän, kuinka vaikeaa sinulle on pyytää mitään. Mutta haluan sinun tietävän yhden asian. Rakensin kaiken tämän sinua varten. Jokainen kiinteistö, jokainen sijoitus, jokainen säästetty penni on ajateltu sitä päivää varten, jolloin minä en enää ole. Ja sinun täytyy puolustaa itseäsi. Älä anna kenenkään, edes oman verisukulaisemme, saada sinua tuntemaan itseäsi pieneksi. Olet jättiläinen, Helen. Olet aina ollut. Todista se nyt. Kyyneleet valuivat poskilleni, kun luin. Roger oli niin hienotunteinen, että katsoi muualle ja teeskenteli tarkastavansa joitakin papereita. Taitin kirjeen huolellisesti ja laitoin sen toisen kirjeen viereen. Henry oli tiennyt. Jotenkin hän oli tiennyt, että jonain päivänä tarvitsisin tätä, että tarvitsisin kilven, haarniskan, oman linnani. Hotelli oli kaikkea sitä, mitä elämäni ei enää ollut. Pehmeät matot, laventelin tuoksuiset lakanat, marmorinen kylpyamme. Seisoin useita minuutteja keskellä sviittiä vain katsellen. Se tuntui epätodelliselta. 24 tuntia sitten nukuin puiston penkillä. Nyt olin huoneessa, joka maksoi $300 yöltä. Ensimmäiseksi menin kylpyyn. Täytin ammeen kuumalla vedellä ja uppouduin siihen kokonaan.
Vesi tummui viikkojen likakerrostumasta. Hankaisin ihoani, kunnes se sattui, pesin hiuksiani 3 kertaa ja poistin kaikki kadun jäljet kehostani. Kun mä nousin ammeesta, kiedoin itseni valkoiseen kylpytakkiin, joka roikkui oven takana. Se oli niin pehmeä, että melkein itkin taas. Tilasin huonepalvelusta keittoa, tuoretta leipää, paistettua kanaa, salaattia ja jälkiruokaa. Kun ruoka saapui valkoisella pöytäliinalla katetulla kärryllä, istuin alas ja söin hitaasti, nauttien jokaisesta suupalasta. Se ei ollut vain ruokaa, se oli arvokkuutta, se oli voimaa. Se oli todiste siitä, että olin edelleen olemassa jotain enemmän kuin varjo. Sinä yönä nukuin 12 tuntia putkeen. Nukuin ilman pelkoa, ilman kylmää. Kun heräsin, aurinko paistoi verhojen läpi ja hetken ajan en muistanut, missä olin. Sitten kaikki palasi mieleeni. Asiakirjat, raha, kiinteistöt, uusi todellisuuteni. Seuraavien päivien aikana Roger vei minut katsomaan kaikkia kiinteistöjäni, kerrostaloja, liiketiloja, jopa pienen ostoskeskuksen eteläisellä alueella. Jokainen paikka edusti vuosien Henryn hiljaista työtä, investointeja, jotka oli tehty kärsivällisyydellä ja näkemyksellä. Hän selitti, miten kaikki toimi, vuokrasopimukset, huolto, kuukausitulot. Kuuntelin ja tein muistiinpanoja kuin ahkera oppilas. Kaikkien kiinteistöjesi nettotulot ovat yhteensä noin $45,000 kuukaudessa. Hän kertoi minulle eräänä päivänä, kun tarkastelimme raportteja hänen toimistossaan. Verojen ja ylläpitokustannusten jälkeen vuotuiset tulot ovat noin $400,000. Siinä ei ole mukana pääomaa, $400,000 vuodessa. Ja minä olin kerjäämässä keittoa kirkossa. Ironia oli edelleen julmaa, mutta nyt oli jotain muuta. Suunnitelma alkoi muotoutua mielessäni. Kylmä, laskelmoitu, kärsivällinen suunnitelma. Roger. Meidän on tehtävä joitakin muutoksia, sanoin hänelle eräänä iltapäivänä. Mutta ne on tehtävä huomaamattomasti, ilman että kukaan tietää minun olevan niiden takana. Hän nojautui tuolissaan taaksepäin, kiinnostuneena. Millaisia muutoksia? Ensinnäkin Magnolia Streetin rakennus. Haluan nostaa poikani vuokran markkinahintaan, kuten keskustelimme, mutta haluan myös, että tarkistat kaikki muut sopimukset siinä rakennuksessa. Jos siellä on muita erityisjärjestelyjä, alennettuja hintoja, myönnettyjä palveluksia, haluan, että kaikki palautetaan normaalihinnoille. Kaikki. Mä haluan, että se rakennus toimii kuin oikea yritys, ei hyväntekeväisyysjärjestö. Roger nyökkäsi ja teki muistiinpanoja. Se voidaan tehdä. Onko muuta? Haluan ostaa uusia vaatteita. Haluan muuttaa ulkonäköäni. Ja haluan yrityksen nimen, jonka voin käyttää allekirjoittaessani asiakirjoja ja sopimuksia. En halua kenenkään tietävän, että Helen Salazar on kaiken tämän omistaja. Voimme perustaa oikeushenkilön, LLCn, valitsemme nimen ja kaikki asiakirjat allekirjoitetaan sillä nimellä. Sinä olet piilotettu edunsaaja. Se on täysin laillista ja hyvin yleistä kiinteistöalalla. Täydellistä. Kutsutaan sitä Mendoza Enterprisesiksi. Seuraavien 2 viikon aikana muutuin. Kävin kauneussalonkeissa, joissa hiukseni leikattiin ja värjättiin, peittäen harmaat hiukset elegantilla ruskealla värillä. Kävin putiikeissa, joissa huomaavainen henkilökunta auttoi minua valitsemaan vaatteita, jotka sopivat minulle hyvin ja saivat minut näyttämään siltä varakkaalta naiselta, joka olin nyt. Helmenharmaat mekot, maanläheiset housupuvut, tummanvihreät silkkipuserot, ei mitään räikeää, kaikki tyylikästä. Ostin uudet lasit, joissa oli modernit kehykset. Kävin manikyyriin, opin käyttämään vähän meikkiä peittämään syvimmät rypyt. En muuttunut toiseksi ihmiseksi. Löysin Helenin, joka oli hautautunut vuosien hiljaisen palvelun alle. Roger opetti minua tarkastamaan talousraportteja, ymmärtämään tiliotteita ja tekemään liiketoimintapäätöksiä. Opin nopeasti ja löysin osan itsestäni, jolla ei ollut koskaan ollut mahdollisuutta kehittyä. Olin viettänyt 50 vuotta ruoanlaittoon ja siivoamiseen, mutta mieleni oli yhä terävä, kykenevä ja tiedonjanoinen. Sinulla on lahjoja tähän, Roger sanoi minulle eräänä päivänä.
Miehesi valitsi sijoituksensa hyvin, mutta sinulla on vaisto nähdä mahdollisuuksia. Se on sinulle luonnollista. Ehkä se oli aina ollut, mutta kukaan ei ollut koskaan antanut minulle mahdollisuutta löytää sitä. Henry oli ollut hyvä mies, rakastava aviomies, mutta hänkin oli pitänyt minut pimennossa talouden suhteen, uskoen suojelevansa minua. Nyt ymmärsin, että todellinen valta ei tullut suojelusta, vaan siitä, että minulla oli välineet suojella itseäni. Vuokrankorotukset lähetettiin kaikille Magnolia Streetin rakennuksen vuokralaisille allekirjoittaneena Mendoza Enterprises, jota edusti Mendes and Associates lakiasiaintoimisto. Korotukset olivat lain sallimissa rajoissa, mutta ne olivat merkittäviä etenkin niille, jotka olivat maksaneet alennettuja vuokria vuosien ajan. Roger piti minut ajan tasalla reaktioista. Jotkut vuokralaiset soittivat raivoissaan, toiset yrittivät neuvotella. Erityisesti yksi asunto on soittanut 7 kertaa, hän kertoi minulle eräänä iltapäivänä. Asunto 301, Robert Salazar. Hän sanoo, että hänellä oli erityissopimus entisen omistajan kanssa, että tämä on varmasti virhe. Se ei ole virhe, vastasin rauhallisesti. Kerro hänelle, että erityissopimus päättyi Henry Salazarin kuoleman myötä. Hänen on nyt maksettava täysi vuokra tai muutettava pois. Hän pyytää saada puhua suoraan omistajan kanssa. Sano hänelle, että omistaja ei ole tavoitettavissa. Kaikki viestintä on hoidettava sinun kauttasi. Päivät kuluivat. Roger piti minut ajan tasalla. Salazar yrittää saada lainaa uuden vuokran maksamiseksi. Ilmeisesti hän ja hänen vaimonsa elävät yli varojensa. Heillä on luottokorttivelkoja ja rahoitusautoa. Vuokrankorotus aiheuttaa merkittävää painetta heidän talouteensa. Hyvä. Sana tuli kylmästi, ilman tunteita. En tuntenut varsinaista tyydytystä, mutta en myöskään syyllisyyttä. Seurasin Robertin tekemien päätösten luonnollisia seurauksia. Hän oli valinnut vaimon, joka kulutti enemmän kuin he ansaitsivat. Hän oli valinnut elää ylellisyydessä, johon hänellä oli varaa vain isänsä anteliaisuuden ansiosta. Hän oli valinnut heittää äitinsä kadulle. Nyt hän näki näiden valintojen hinnan. Mutta en ollut vielä valmis. Oli vielä muita naruja vedettävänä, muita vipuja liikuttavana. Dawn työskenteli itsenäisenä konsulttina kotoa käsin. Tein pienen tutkimuksen Rogerin minulle antamien tietojen avulla. Huomasin, että yksi hänen pääasiakkaistaan vuokrasi tiloja toisesta kiinteistöstäni South Commercial Plazassa. Roger. Tämä asiakas, joka vuokraa tilaa 2003 South Plazassa, kuinka paljon hän maksaa? Hän tarkisti tiedostonsa, $200 kuukaudessa. Se on iso tila. Hyvä business. He maksavat aina ajallaan. Nosta heidän vuokraansa $300. Se on erittäin merkittävä korotus, rouva Salazar. He saattavat päättää muuttaa. Anna heidän sitten muuttaa. Se on minun kiinteistöni ja haluan veloittaa sen arvoisen hinnan. Asiakashuoneistossa 2003 ei muuttanut, mutta he vähensivät kulujaan. Yksi ensimmäisistä leikkauksista oli ulkoisten konsulttien, mukaan lukien Dawnin, sopimukset. Roger kertoi minulle siitä melkein sivulauseessa viikoittaisen kokouksemme aikana. Muuten näyttää siltä, että strategiasi on aiheuttanut sivuvaikutuksia. South Plazan liiketoiminta on irtisanonut useita toimittajasopimuksia. Yksi niistä oli Dawn Salazarin, tyttäresi kanssa. En sanonut mitään. Nyökkäsin vain ja jatkoin muiden asiakirjojen tarkastelua. Mutta sisälläni tunsin jotain tyydytyksen kaltaista. Se ei ollut vielä kostoa. Se oli oikeudenmukaisuutta. Se oli universumin uudelleenjärjestely, ansaitsemattomien etuoikeuksien poistaminen, tasapainon palauttaminen. Viikot kuluivat. Jatkoin asumista hotellissa, opiskelin, opin, muutuin. Ilmoittauduin kiinteistönhallinnan verkkokurssille. Luin henkilökohtaisen talouden kirjoja, joihin en ollut aiemmin ehtinyt perehtyä. Tapasin muita Rogerin tuntemia kiinteistönomistajia, kuuntelin heidän tarinoitaan ja imin heidän kokemuksiaan. Eräänä iltapäivänä, kun join kahvia hotellin terassilla, Roger soitti minulle. Rouva Salazar, teidän on tiedettävä eräs asia. Poikanne Robert on pyytänyt kuulemista rakennuksen hallinnolta. Hän on 2 kuukautta myöhässä vuokranmaksussa.
Vakiokäytännön mukaan meillä on oikeus aloittaa häätömenettely. Paljonko hän on velkaa? Yhteensä $5,000 plus viivästyskulut. Yhteensä $6,200. $6,200. Olisin voinut maksaa sen sillä rahalla, joka minulla oli tuolloin lompakossani, mutta en halunnut edetä häätöön kaikkien lakisääteisten menettelyjen mukaisesti. Tietenkin, oletko varma? Kun aloitamme, prosessi on julkinen. Se kirjataan tuomioistuimeen. Se näkyy hänen luottotiedoissaan. Olen täysin varma. Sinä yönä en saanut unta, en syyllisyyden tai katumuksen takia, vaan monimutkaisen tunteiden sekoituksen takia, jota en osannut nimetä. Seisoin kylpyhuoneen peilin edessä ja katsoin naista, joka tuijotti minua takaisin. Hän ei enää näyttänyt samalta kuin 2 kuukautta sitten Rogerin toimistoon saapunut nainen. Tällä naisella oli suorat hartiat, vakaa katse ja päättäväisesti puristettu leuka. Tämä nainen ei anellut. Hän ei pyytänyt anteeksi olemassaoloaan. Tämä nainen peri sen, mikä hänelle kuului. Seuraavat päivät olivat oikeudellisten toimien pyörremyrsky. Roger piti minut ajan tasalla jokaisesta askeleesta. Häätöilmoitus toimitettiin. Robertilla oli 30 päivää aikaa maksaa koko velka tai muuttaa pois asunnosta. Rogerin mukaan poikani oli soittanut toimistoon joka päivä, joskus useita kertoja päivässä, vaatinut päästä puhumaan omistajan kanssa, pyytänyt maksuaikaa ja ehdottanut maksusuunnitelmia. Mitä sanoit hänelle? Kysyin. Mitä sinä käskit minun sanoa? Että kaikki säännöt koskevat yhtä lailla kaikkia vuokralaisia, että poikkeuksia ei ole, että jos hän ei pysty maksamaan, hänen on muutettava pois, täydellistä. Mutta oli jotain, mitä Roger ei tiennyt, jotain, mitä olin tutkinut itse. Palkkasin yksityisetsivän, en vakoilemaan, vaan ymmärtämään. Minun piti tietää, miten poikani oli päätynyt tähän tilanteeseen. Minun piti ymmärtää, mitä pojalle, jonka olin kasvattanut, oli tapahtunut. Raportti saapui viikkoa myöhemmin. Se oli surullisempi kuin olin odottanut. Robert ansaitsi kohtuullisen palkan myyntipäällikkönä, mutta Dawn kulutti 3 kertaa enemmän kuin mitä tuli sisään. Luottokortit olivat täyttyneet, henkilökohtaiset lainat kattoivat muita lainoja, ateriat kalliissa ravintoloissa 5 kertaa viikossa, merkkivaatteet, joita hän käytti kerran ja unohti kaappiin, elämäntapa, joka perustui kokonaan velkoihin ja ulkonäköön. Tutkija oli liittänyt raporttiin myös muistiinpanoja heidän suhteestaan. He olivat riidelleet julkisesti. Naapurit kertoivat usein kuulleensa huutoa, ovien paiskomista ja jännittynyttä hiljaisuutta. Dawn syytti Robertia siitä, ettei tämä ansainnut tarpeeksi rahaa. Robert syytti Dawnia liiallisesta rahankäytöstä. Se oli vihamielisyyden ja syytösten noidankehä. Luin koko raportin 2. Osa minusta, se osa, joka oli edelleen äiti, halusi puuttua asiaan. Halusin soittaa Robertille, tarjota hänelle apua, ohjata häntä tekemään parempia päätöksiä. Mutta toinen osa, uudempi, vahvempi osa, tiesi, että se olisi virhe. Robertin piti pudota pohjalle. Hänen piti kohdata valintojensa seuraukset. Vasta sitten hän voisi kasvaa. Sitä paitsi hän oli antanut minun pudota pohjalle. Hän oli nähnyt minut keittiön lattialla vuotamassa verta, nöyryytettynä, ja hän oli nostanut television äänenvoimakkuutta. Hän oli potkaissut minut kadulle $200 ja epämääräisen lupauksen avulla. Hän ei ollut soittanut tarkistaakseen, olinko elossa. Hän ei ollut kysynyt, oliko minulla paikkaa, jossa nukkua. Hän ei ollut välittänyt. Se totuus sattui enemmän kuin mikään fyysinen isku. Poikani oli lakannut välittämästä minusta kauan ennen kuin potkaisi minut ulos talostaan. Ehkä hän ei ollut koskaan välittänytkään. Ehkä hän näki minut vain velvollisuutena, perinnöksi saamana taakkana, josta hän oli vihdoin löytänyt keinon päästä eroon. 28 päivänä häätöajan jakson aikana Roger soitti minulle. Robert maksoi. Hän sai rahat jotenkin. Hän maksoi koko $6,200 tänä aamuna. Tunsin jotain pettymyksen kaltaista. Mistä hän sai rahat? En tiedä varmasti, mutta minulla on teoria. Luottotiedoissa, joita seuraan, on uusi veloitus. Henkilökohtainen laina pikaluottoyhtiöltä 32% korko.
Hän luultavasti lainasi sieltä 32% korko. Robert oli vaihtanut yhden velan pahempaan. Hän oli ostanut aikaa, mutta ei ratkaissut mitään. Ymmärrän. Jatka seurantaa. Ilmoita minulle kaikista muutoksista. 2 viikkoa myöhemmin oli seuraavan vuokran eräpäivä, tai pikemminkin se ei saapunut. Robert oli taas myöhässä. Tällä kertaa en odottanut. Aloita välitön häätöprosessi, sanoin Rogerille. Ei lisää varoituksia. Noudatamme sääntöjä kirjaimellisesti. Kun kaikki tämä tapahtui oikeudellisessa ja taloudellisessa maailmassa, jatkoin henkilökohtaista muutostani. Ilmoittauduin aamuisin joogatunneille, en siksi, että tarvitsin liikuntaa, vaikka sekin auttoi, vaan koska minun piti oppia olemaan hiljaa itseni kanssa, hengittämään, olemaan olemassa ilman jatkuvaa melua, joka syntyi muiden palvelemisesta. Aloin myös kirjoittaa. Ostin ruskean nahkakansioisen muistikirjan ja tyylikkään kynän ja kirjoitin joka ilta ennen nukkumaan menoa. En varsinaisesti päiväkirjaa, vaan pohdintoja, ajatuksia siitä, kuka olin ollut, kuka olin nyt, kuka halusin olla. Kirjoitin Henrystä, vuosistamme yhdessä, asioista, joita en ollut koskaan kertonut hänelle. Kirjoitin Robertista, äitiydestä, siitä, kuinka rakkaus ei aina riitä. Eräänä iltapäivänä, kun kirjoitin hotellin terassilla, vanhempi nainen istui pöytään vieressäni. Hän oli varmaan 80-vuotias, ehkä vanhempi, ja hänellä oli täydellisesti muotoilut valkoiset hiukset ja läpitunkevat siniset silmät. Anteeksi, että häiritsen, hän sanoi hiljaa, mutta olen nähnyt sinut täällä useita kertoja, aina kirjoittamassa, aina yksin, ja sinä muistutat minua itsestäni muutama vuosi sitten. Hymyilin kohteliaasti, odottaen, että tämä olisi alkusoitto sille, että hän yrittäisi myydä minulle jotain tai saarnata minulle, mutta hän vain jatkoi. Minäkin kävin läpi myöhäisen muutoksen elämässäni. Kun mieheni kuoli, huomasin, etten tiennyt, kuka olin ilman häntä. Olin ollut vaimo, äiti, isoäiti, mutta en koskaan vain oma itseni, joten minun piti oppia se. Onko sinunkin tapauksesi sellainen? Hänen sanansa osuivat minuun epämiellyttävän tarkasti. Jotain sellaista, myönsin. Vaikeinta ei ole löytää itsensä, hän sanoi katsellen horisonttiin. Vaikeinta on antaa itselleen lupa olla se, varsinkin kun löytämäsi henkilö ei ole se, jonka muut odottavat sinun olevan. Hän katsoi suoraan minua, mutta se on sen arvoista, täysin sen arvoista. Hän nousi ylös, taputti minua olkapäälle ja lähti. En koskaan saanut tietää hänen nimeään. En nähnyt häntä enää koskaan, mutta hänen sanansa jäivät mieleeni ja resonoivat jossain syvällä. Hän oli oikeassa. Vaikeinta ei ollut selvittää, kuka Helen oli ilman Henryä, ilman Robertia, ilman uhrautuvan äidin roolia. Vaikeinta oli antaa itselleni lupa olla se henkilö. Henkilö, joka keräsi itselleen kuuluvat asiat. Henkilö, joka ei antanut automaattisesti anteeksi. Henkilö, joka asetti rajat ja sai ne kunnioitettua. Häädön prosessi eteni vääjäämättä. Roger lähetti minulle päivityksiä 2 päivän välein. Robert oli palkannut halvan asianajajan, joka yritti löytää teknisiä seikkoja viivyttääkseen väistämätöntä. He väittivät, että vuokrankorotus oli ollut kohtuuton, että tiettyjä menettelytapoja ei ollut noudatettu, että he ansaitsivat enemmän aikaa. Mutta Roger oli tehnyt kaiken kirjaimellisesti. Kaikki asiakirjat olivat kunnossa, kaikki ilmoitukset oli toimitettu oikein. Pakoa ei ollut. Häädön käsittely on määrä pitää ensi torstaina, Roger kertoi minulle eräänä iltapäivänä. Se on pelkkä muodollisuus. Meillä olevien asiakirjojen perusteella tuomari päättää asian meidän eduksemme. Poikanne on muutettava pois viimeistään 10 päivän kuluttua tuomiosta. Minä tulen sinne, sanoin yhtäkkiä. Roger kohotti yllättyneenä kulmakarvojaan. Käsittelyssä, se ei ole tarpeen, rouva Salazar. Voin edustaa teitä täysin. Itse asiassa on parempi, jos ette ole paikalla. Se säilyttää nimettömyytenne. Haluan olla paikalla salissa, mutta en osapuolena, vaan vain tarkkailijana. Voitte olla, hän mietti hetken.
Häätökuulustelut ovat julkisia. Kuka tahansa voi tulla sisään ja istua takapenkeillä. Niin kauan kuin kukaan ei tunnista teitä, ei ole ongelmaa. Torstai saapui harmaalla taivaalla, joka uhkasi sadetta. Pukeuduin huolellisesti, valitsin tummanharmaan housupuvun ja norsunluun värisen silkkipuseron. Sidoin hiukseni matalaksi nutturalle. Laitoin uudet silmälasit ja hieman hienovaraista meikkiä. Katsoin itseäni peilistä ja näin naisen, jota Robert ei tunnistaisi. En ollut enää kumarainen äiti, joka keitti keittoa hänen keittiössään. Olin joku muu, joku vahvempi. Oikeustalo oli vanha rakennus, jonka käytävillä tuoksui vanha paperi ja tunkkainen kahvi. Saavuin paikalle aikaisin ja istuin viimeiselle penkille oikeussalissa 3, jossa kuuleminen piti. Siellä oli muita ihmisiä odottamassa omia juttuja, kaikilla se ahdistunut, väsynyt ilme, jonka oikeusjärjestelmä tuottaa. Robert saapui 15 minuuttia ennen sovittua aikaa. Hän tuli Dawnin ja heidän asianajajansa kanssa, nuoren miehen, jolla oli puku, joka oli nähnyt parempia päiviä. Poikani näytti kauhealta. Hän oli laihtunut ja hänellä oli syvät tummat silmänaluset. Hänen hiuksensa olivat sekaisin. Dawn puolestaan oli huoliteltu ja pukeutunut smaragdin vihreään mekkoon, joka oli liian elegantti oikeustaloon. Korkeat korot, moitteeton meikki, mutta hänen ilmeensä oli tuskin hillittävää raivoa. He istuivat edessä, selkä minuun päin. Tarkkailin heitä kuin katselisi näytelmää, etäisesti, analyyttisesti. Dorne kuiskasi Robertin korvaan, teki äkkinäisiä eleitä, selvästi ärtyneenä. Robert vain nyökkäsi, voimaton, ilman energiaa väitellä. Heidän asianajajansa tarkasteli papereita huolestuneena. Roger saapui täsmälleen ajallaan, moitteettomassa mustassa puvussaan, nahkainen salkku kädessään. Hän ei katsonut minua, kuten olimme sopineet. Hän istui toisella puolella, järjestyksessä, itsevarmana. Hän tiesi ammattinsa ja tiesi, että hänellä oli vankka tapaus. Tuomari astui sisään, 60-vuotias nainen, ilme vakavana ja liikkeet tehokkaat. Tapaus numero 3478, Mendoza Enterprises vastaan Robert Salazar, ilmoitti virkailija. Robertin asianajaja nousi ensimmäisenä. Hän väitti, että vuokrankorotus oli ollut kohtuuton, että hänen asiakkaansa oli asunut asunnossa 5 vuotta ja maksanut vuokran ajallaan, että hän ansaitsi erityiskohtelua. Hänen äänensä kuulosti epäuskottavalta jopa hänelle itselleen. Hän tiesi olevansa häviöllä. Roger nousi rauhallisesti ylös. Hän esitti asiakirjat, alkuperäisen sopimuksen, korotustiedotteet, maksuviivästysilmoitukset, kaikki täydellisesti järjestettyinä. Hän selitti, että erityissopimus oli ollut kuolleen entisen omistajan kohteliaisuus ja että uusi johto oli päättänyt normalisoida kaikki vuokrat markkinahintaan, täysin laillisesti ja täysin perustellusti. Lisäksi, teidän kunnianne, Roger jatkoi, vastaaja ei vain kieltäytynyt maksamasta uutta vuokraa, vaan kertyi 2 kuukauden vuokraa. Hän maksoi kerran häätöuhkauksen painostamana, mutta joutui heti takaisin maksuhäiriöön. Tämä osoittaa, että hänellä on kyvyttömyys tai haluttomuus täyttää sopimusvelvoitteensa. Tuomari tarkasteli asiakirjoja hiljaisuudessa. Hän katsoi Robertia. Herra Salazar, onko totta, että olette tällä hetkellä velkaa 2 kuukauden vuokran uusien ehtojen mukaan? Robert nousi vaivalloisesti ylös. Kyllä, teidän armonne, mutta korotus tuli niin äkillisesti. Meillä ei ollut aikaa sopeutua siihen. Voisitteko myöntää herra Salazarille vain 3 kuukauden lisäajan? Tuomari keskeytti hänet tiukasti. Teille ilmoitettiin ehtojen muutoksesta 30 päivää etukäteen, kuten laki edellyttää. Teillä oli riittävästi aikaa sopeutua tai löytää toinen asunto. Onko teillä tällä hetkellä maksettavaa rahaa? Robert katsoi asianajajansa. Sitten aamunkoittoa, sitten lattiaa. Ei, teidän armonne tällä hetkellä ei. Sitten minulla ei ole muuta vaihtoehtoa kuin päättää kantajan eduksi. Herra Salazar, teillä on 10 päivää aikaa luovuttaa kiinteistö. Jos ette tee sitä vapaaehtoisesti, pakkohäätö pannaan täytäntöön. Seuraava tapaus, nuija iski pöytään.
Kaikki oli päättynyt alle 20 minuutissa. Robert pysyi paikoillaan kuin halvaantuneena, ikään kuin hän ei pystyisi käsittelemään sitä, mitä juuri oli tapahtunut. Dawn räjähti. Tämä on epäoikeudenmukaista. Ette voi tehdä tätä. Meillä on oikeuksia, hän huusi tuomaria kohti. Mutta oli liian myöhäistä. Seuraava tapaus oli jo ilmoitettu. Heidän asianajajansa tarttui häntä käsivarresta ja yritti saada hänet ulos oikeussalista ennen kuin hänet syytettäisiin oikeuden halventamisesta. Dorn vastusteli ja huusi sekavia asioita korruptiosta ja väärinkäytöksistä. Robert seurasi häntä hiljaa, raahaten jalkojaan, todellinen tappion kuva. He ohittivat penkkini katsomatta minua. Olin vain yksi henkilö salissa, näkymätön, merkityksetön. Katsoin heitä, kunnes he lähtivät. Sitten jäin istumaan vielä muutamaksi minuutiksi, antaen todellisuuden uppoaa mieleeni. Olin voittanut. Laillisesti, muodollisesti olin voittanut, mutta en tuntenut odotettua euforiaa, vain eräänlaista tyhjyyttä, kuten myrskyn jälkeen. Poistuin oikeustalosta sivustan ovesta. Roger oli sanonut odottavansa minua läheisessä kahvilassa. Löysin hänet takapöydästä, jossa oli jo 2 kahvikuppia. No, hän sanoi, kun istuin alas, kaikki meni suunnitelmien mukaan. Kyllä. Miltä sinusta tuntuu? Mietin kysymystä. Miltä minusta tuntui? Outoa, myönsin lopulta, kuin olisin sulkenut oven, mutta en vieläkään tiedä, mitä toisella puolella on. Roger nyökkäsi ymmärtäväisesti. Se, mitä teitte tänään, ei ollut julmaa, rouva Salazar. Se oli vain oikeudenmukaista. Poikanne teki päätöksiä, jotka johtivat hänet tähän tilanteeseen. Te vain annoitte hänen kohdata näiden päätösten luonnolliset seuraukset. Tiedän, järjellä ajatellen tiedän, mutta se ei muuta asiaa, edes silloin kun he muuttuvat. Joimme kahvia hiljaisuudessa. Roger ei painostanut minua puhumaan enempää. Hän oli hyvä siinä, hän tiesi milloin hiljaisuus oli hyödyllisempää kuin sanat. Hetken kuluttua hän otti kansion salkustaan. Minun on näytettävä teille jotain. Se saapui tänä aamuna, pyyntö yhdeltä toiselta vuokralaiseltanne Magnolia-rakennuksessa. Avasin kansion. Se oli käsinkirjoitettu kirje, joka oli osoitettu Mendoza Enterprisesille. Sen oli kirjoittanut nainen nimeltä Martha Gomez, huoneiston 105 vuokralainen. Hän selitti olevansa yksinhuoltaja äiti, jolla oli 2 lasta ja joka työskenteli yövuorossa sairaanhoitajana ja oli aina maksanut vuokran ajallaan. Hän pyysi hyvin kunnioittavasti, että vuokrankorotusta voitaisiin hänen tapauksessaan harkita uudelleen tai ainakin jaksottaa usealle kuukaudelle. Hän oli liittänyt mukaan kopiot maksukuitistaan, todistuksen tuloistaan ja suosituskirjeet työnantajaltaan. Luin kirjeen 2. Mitä mieltä olet? Kysyin Rogerilta. Päätös on sinun. Lain mukaan sinulla ei ole velvollisuutta tehdä poikkeuksia, mutta tämä nainen vaikuttaa vilpittömältä ja hänellä on moitteeton maksuhistoria. Ajattelin Martha Gomezia, jota en tuntenut, mutta joka teki yövuoroja elättääkseen lapsensa. Ajattelin, kuinka monta kertaa olin ollut hänen tilanteessaan, anellen vähän huomaavaisuutta, vähän armoa. Hyväksy hänen ehdotuksensa, jaa korotus 6 kuukauden ajalle ja kerro hänelle, että jos hän jatkaa maksamista ajallaan, harkitsemme pitämään hänen vuokransa pysyvästi markkinahintaa alempana. Roger hymyili hieman. Se on hyvin anteliasta, se ei ole anteliaisuutta, se on sen eron tunnistamista, joka on aidosti vaikeuksissa olevan ja vain vastuultaan pakenevan henkilön välillä. Allekirjoitin hyväksynnän heti paikalla. Se oli raja, jonka olin päättänyt vetää. Olisin ankara niille, jotka olivat satuttaneet minua, niille, jotka olivat käyttäneet väärin ansaitsematonta etuoikeutta. Mutta en halunnut tulla sellaiseksi ihmiseksi, joka sivuuttaa todellisen kärsimyksen. En halunnut tulla Dawniksi. Seuraavat päivät olivat jännittyneitä. Roger kertoi minulle Robertin epätoivoisista yrityksistä kumota päätös. Hän oli valittanut päätöksestä, mikä viivästyttäisi asiaa vain 1 viikolla. Hän oli yrittänyt saada lisää lainoja, mutta hänen luottotietonsa olivat jo pilalla. Hän oli laittanut ilmoituksia myydäkseen huonekaluja, elektroniikkaa, kaikkea arvokasta.
Valitus hylättiin 3 päivässä. Valitustuomari ei edes vaatinut kuulemista, vaan vain tarkisti asiakirjat ja vahvisti alkuperäisen päätöksen. Robertilla oli nyt alle viikko aikaa muuttaa pois. Yksityisetsivän mukaan, joka seurasi edelleen tilannetta, poikani ja Dawn olivat alkaneet pakata, mutta heidän väliset riitansa olivat kärjistyneet dramaattisesti. Naapurit kertovat huutaneen joka ilta, etsivä kertoi minulle puhelimessa. Eilen rouva Dawn lähti rakennuksesta 2 matkalaukun kanssa ja otti taksin. Hän ei ole palannut. Ilmeisesti hän asuu ystävänsä luona. Ja Robert on edelleen siellä yksin pakkaamassa. Yksi naapureista kertoi nähneensä hänet itkemässä eilen illalla käytävällä, kun hän kantoi laatikoita hissille. Kuva kosketti minua enemmän kuin odotin. Poikani itki yksin pakatessaan elämänsä jäänteitä. Mutta en soittanut, en puuttunut asiaan. Tämän piti tapahtua. Hän tarvitsi tämän käännekohdan. 2 päivää ennen häätöpäivää Roger sai odottamattoman puhelun. Se oli Robert, hän kertoi minulle, kun tapasimme iltapäivällä. Hän haluaa puhua rakennuksen omistajan kanssa. Hän sanoo, että hänellä on jotain tärkeää sanottavaa. Hän pyytää tapaamista. Mitä sanoit hänelle? Että välitän viestin. Hän haluaa tavata sinut. Kysymys leijui ilmassa välillämme. Halusinko tavata poikani? Halusinko kuulla, mitä hänellä oli sanottavaa? Osa minusta, se osa, joka ei koskaan lakannut olemasta äiti, huusi sen. Kyllä. Mutta toinen osa, viisaampi osa, epäili. Tiedätkö, mitä hän haluaa sanoa? En. Vain, että on tärkeää, että hänellä on jotain selitettävää. Mietin pitkään, sano hänelle, että suostun tapaamaan hänet, mutta en hänen äitinä, vaan Mendoza Enterprisesin edustajana, ja tapaamisen on tapahduttava neutraalissa paikassa toimistossasi huomenna kello 15. Roger nyökkäsi. Haluaako hän minun olevan läsnä? Ei, minun on tehtävä tämä yksin. Sinä yönä en nukkunut. Harjoittelin mielessäni, mitä mä sanoisin, miten reagoisin. Seisoin peilin edessä ja harjoittelin pitämään ilmeeni neutraalina, vakaana, ilman tunteiden paljastamista. Minun piti olla vahva. En voinut antaa Robertin nähdä äitiä, joka kaipasi hänen rakkauttaan. Hänen piti nähdä se liikennainen, joka olin nyt. Seuraavana päivänä kello 14.00 saavuin asianajotoimistoon. Roger oli antanut minun käyttää yksityistä toimistoaan. Istuin työpöydän takana mustassa nahkatuolissa, edessäni asiakirjat. Olin pukeutunut moitteettomasti. Hiilenharmaa housupuku, kermanvärinen pusero, täydellisesti laitetut hiukset, hillitty mutta selvä meikki. En näyttänyt Heleniltä, näytin rouva Mendozalta. Tasan kello 15 kuulin ääniä vastaanottoalueelta. Sydämeni alkoi lyödä nopeammin. Ovi avautui ja Robert astui sisään yksin. Hän pysähtyi äkkiä, kun näki minut. Hetken ajan katsoimme toisiamme hiljaisuudessa. Näin, kuinka hänen aivonsa käsittelivät näkemäänsä. Ensin hämmennystä, sitten epäuskoa, lopulta täydellistä järkytystä. Äiti, hän kuiskasi kuin olisi nähnyt aaveen. Istu alas, Robert. Ääneni oli kylmä, hallittu. Se ei ollut äidin ääni, se oli omistajan ääni. Hän kompuroi pöydän edessä olevaan tuoliin, kykenemättä irrottamaan katsettaan minusta. Ei, en ymmärrä. Mitä sinä täällä teet? Miksi olet pukeutunut näin? Missä olet ollut? Etsin sinua. Äiti, soitin sinulle, lähetin sinulle viestejä. Valheita. Sana leikkasi ilmaa kuin veitsi. Tarkistin viestini. Ei puheluita, ei viestejä. Kun potkit minut ulos talostasi, et ottanut minuun enää yhteyttä. Hän avasi suunsa, mutta sanoja ei tullut. Hänen silmänsä täyttyivät kyynelistä. Dawn sanoi, että oli parempi antaa sinulle tilaa, että olit vihainen, että ajan myötä... Dawn sanoi, toistin kylmällä äänellä. Robert, mistä lähtien olet antanut vaimosi päättää suhteestasi äitiisi? Ei se niin ollut. Asiat olivat monimutkaisia, raha, työ. Dawn oli stressaantunut ja oli helpompaa unohtaa minut kuin käsitellä vaimoasi. Se ei ollut kysymys, se oli tosiasia. Hän laski katseensa, kykenemättä kieltämään sitä. Hiljaisuus venyi, raskas, tukahduttava. Lopulta Robert nosti katseensa.
ja näin jotain erilaista hänen silmissään. Kysymys muodostui. Äiti, mitä teet täällä toimistossa pukeutuneena näin? Miksi asianajaja antoi sinun käyttää toimistoaan? Hengitin syvään. Tämä oli se hetki. En käytä hänen toimistoaan, Robert. Hän lainasi sitä minulle, koska olen hänen asiakkaansa. Minä olen Mendoza Enterprises. Hänen kasvonsa kalpenivat. Mitä? Rakennus, jossa asut. Muut 12 rakennusta tässä kaupungissa, investoinnit, rahat, kaikki on minun. Isäsi jätti ne minulle. Ne ovat aina olleet minun. Ja sinä olet maksanut vuokraa asuaksesi minun kiinteistössäni. Robert nousi niin nopeasti, että tuoli melkein kaatui. Ei, se ei ole totta. Isä ei koskaan maininnut siitä. Miksi et sanonut mitään? Miksi olisin sanonut mitään? Ääneni nousi hieman, jolloin hillitty viha pääsi hieman pintaan. Jotta sinä ja Dawn voisitte kohdella minua vuokraisäntänänne ja palvelijananne, jotta voisitte pyytää lisää palveluksia, lisää alennuksia, lisää erityiskohtelua. Emme tienneet, hän huusi. Jos olisimme tienneet, että sinä mitä? Keskeytin hänet ja nousin myös ylös. Olisitteko kohdelleet minua paremmin? Olisitteko kunnioittaneet minua enemmän? Robert, kunnioitus ei saisi riippua siitä, kuinka paljon rahaa jollakin on. Olin äitisi. Sen olisi pitänyt riittää. Hän kaatui takaisin tuoliin, pää käsissään, hartiat vapisten. Hän itki. Olen pahoillani. Olen niin pahoillani, äiti. Olin pelkuri. Annoin Dawnin kohdella sinua huonosti. Annoin hänen potkia sinut ulos. Nostin television äänenvoimakkuutta, kun hän satutti sinua, koska en halunnut kohdata häntä, koska oli helpompaa uhrata sinut kuin vaarantaa avioliittoni. Sanat, joita olin odottanut kuukausia, tulivat vihdoin hänen suustaan, mutta en tuntenut odotettua tyydytystä. Tunsin vain väsymystä. Ja nyt, Robert, tunnetko vain syyllisyyttä, koska huomasit, että minulla on rahaa? Koska omistan rakennuksen, jossa asut. Olisitko tullut pyytämään anteeksi, jos olisit edelleen pitänyt minua köyhänä vanhana naisena, jolla ei ole varoja? Hän katsoi ylös, kasvot kyyneleiden kastelemat. En tiedä, hän myönsi katkenneella äänellä. En tiedä, äiti, ja se on pahinta. En tiedä, millainen ihminen minusta on tullut. En tunnista miestä, joka teki ne asiat, joka jätti äitinsä kadulle, joka valitsi mukavuuden kunniallisuuden sijaan. Ainakin hän oli rehellinen. Se oli jotain. Istuin taas alas rauhallisempana. Avioliittosi on hajoamassa, eikö niin? Hän nyökkäsi surullisesti. Dawn lähti 3 päivää sitten. Hän sanoo, ettei aio jäädä luuserin luo, joka ei edes pysty maksamaan vuokraa. Hän sanoo ansaitsevansa parempaa, että kaikki tämä on minun syytäni. Ja mitä mieltä sinä olet? Minusta hän on oikeassa. Luulen, että olen luuseri. Menetin työni 2 viikkoa sitten. Minut erotettiin, koska olin jatkuvasti myöhässä, hajamielinen ja stressaantunut. Minulla on yli $40,000 velat. Luottotietoni ovat pilalla ja 2 päivän päästä olen koditon. Eikö ole ironista? Jätin sinut kodittomaksi ja nyt olen samassa tilanteessa. Se ei ole ironista, sanoin hiljaa. Se on karmaa. Hän katsoi minua punaisilla, turvonneilla silmillään. Oletko tullut katsomaan minun kärsimystäni? Sitäkö halusit? Kostoa. Kysymys pysäytti minut. Sitäkö halusin? Olin viettänyt viikkoja siirtelemällä palasia, vetelemällä naruja, painostamalla. Olin katsellut poikani hajoavan pala palalta. Ja nyt hän oli tässä edessäni, täysin rikki. Tunsinko tyydytystä? Ei, sanoin lopulta, yllättynyt omasta vastauksestani. En halunnut kostoa, halusin oikeutta. Halusin sinun ymmärtävän, miltä tuntuu tulla hylätyksi, sivuutetuksi, kohdelluksi kuin olisit arvoton. Halusin sinun putoavan pohjalle, jotta voisit alkaa rakentaa itseäsi uudelleen oikein. Ja saavutinko sen? Hän kysyi ääneen, joka oli tuskin kuultavissa. Putosin pohjalle. Mitä luulet? Hän mietti pitkään. Luulen niin. Luulen, että en voi pudota enää alemmas kuin nyt. Ei työtä, ei vaimoa, ei rahaa, ei kotia, ei arvokkuutta ilman sinua. 2 viimeistä sanaa tulivat ulos repivänä kuiskauksena. Pysyin hiljaa ja annoin hänen sanojensa leijua välillämme. Robert oli saavuttanut pohjan.
Näin sen hänen silmistään, siitä miten hänen hartiansa roikkuivat, siitä miten hänen kätensä vapisivat polvillaan. Tämä oli hetki, jota olin odottanut. Hetki, jolloin poikani vihdoin ymmärsi tekojensa painoarvon. Tiedätkö, mikä oli kaikkein pahinta, Robert, sanoin lopulta. Se ei ollut lyönti kauhalla, se ei ollut nukkuminen kadulla, se ei ollut ruuan etsiminen roskista. Se oli television äänenvoimakkuuden nousu. Se oli tieto, että oma poikani kuuli minun huutavan kivusta ja päätti olla tekemättä mitään. Hän itki ja peitti kasvonsa käsillään. Olen pahoillani. Olen niin pahoillani. Jos mä voisin palata ajassa taaksepäin. Mutta et voi, keskeyyn hänet. Kukaan ei voi. Voimme vain päättää, mitä teemme jäljellä olevalla ajallamme. Robert katsoi ylös, toivo ja pelko sekoittuneina ilmeessään. Mitä? Mitä nyt tapahtuu? Nojauduin tuolissa taaksepäin ja tarkastelin häntä. Poikani, vauva, jota olin kantanut sylissäni, lapsi, joka juoksi luokseni, kun hän kaatui, teini, joka halasi minua ennen kuin lähti yliopistoon. Kaikki se oli yhä siellä, haudattuna huonojen päätösten ja pelkurimaisuuden alle. Mutta siellä oli myös mies, joka oli pettänyt minut. Molemmat versiot olivat todellisia. Häätö etenee, sanoin tiukasti. En aio peruuttaa sitä. Sinun on lähdettävä siitä asunnosta. Sinun on jätettävä se elämä taaksesi. Hänen kasvonsa murentuivat. Ymmärrän. Minulla ei ole oikeutta pyytää sinulta mitään. Voinko vain kysyä sinulta jotain? Missä olit kaikki nuo kuukaudet? Miten selvisit ennen kuin löysit kiinteistöt? Sanoin hänelle. En kaikkea, mutta tarpeeksi. Yöt puistossa, nälkä, kylmyys, kone, joka nielaisi viimeiset dollarini. Jokainen sana oli nuoli, jonka näin uppoavan häneen. Hänen piti kuulla se. Hänen piti ymmärtää hylkäämisensä koko hinta. Kun lopetin, Robert itki avoimesti, yrittämättä piilottaa sitä. Petin sinut pahimmalla mahdollisella tavalla. Isä on varmaan häpeissään minusta. Missä hän sitten onkin, hän varmasti vihaa minua sen vuoksi, mitä tein sinulle. Isäsi rakasti sinua, sanoin hiljaa. Vaikka teit virheitä, mutta hän tiesi myös, että todellinen rakkaus tarkoittaa joskus sitä, että antaa ihmisten kohdata tekojensa seuraukset. Siksi hän rakensi tämän perinnön minulle, jotta minulla olisi resursseja puolustaa itseäni, jos joskus tarvitsisin. Annatko minulle koskaan anteeksi? Kysymys jäi ilmaan. Totuus oli, että en tiennyt. En tiedä, Robert. Anteeksiantoa ei voi pakottaa. Se ei ole kytkin, jonka mä voin kääntää, koska olet vihdoin pyytänyt anteeksi. Se on prosessi. Ja ensin minun on nähtävä todellinen muutos, enkä vain kauniita sanoja, jotka ovat syntyneet epätoivosta. Hän nyökkäsi ja pyyhki kyyneleensä käden selkällä. Mitä voin tehdä? Miten voin näyttää sinulle, että olen muuttunut? Kyse ei ole siitä, että näytät minulle mitään. Kyse on siitä, että sinusta tulee mies, joka haluat olla. Mies, jota isäsi olisi ylpeä kutsumaan pojakseen. Nousin ylös merkiksi siitä, että tapaaminen oli ohi. Sinulla on 2 päivää aikaa muuttaa pois. Käytä aika viisaasti. Robert nousi hitaasti, ikään kuin jokainen liike olisi vaatinut häneltä valtavaa ponnistusta. Oven luona hän pysähtyi ja kääntyi ympäri. Äiti, vielä yksi asia. Kun löydän paikan, jossa asua, kun saan elämäni järjestykseen, voinko soittaa sinulle? Vaikka vain varmistaakseni, että olet kunnossa. Mietin vastaustani huolellisesti. Voit yrittää, mutta en takaa, että vastaan. En ennen kuin näen tekoja, en vain sanoja. Hän nyökkäsi hyväksyen ehdot. Kiitos, että tapasit minut ja kuuntelit minua. Tiedän, etten ansainnut sitä, ja hän lähti. Jäin yksin toimistoon, tuntien juuri tapahtuneen painon. Se ei ollut sellainen räjähtävä kohtaaminen, jonka olisin voinut kuvitella. Ei ollut huutoja tai dramaattisia hylkäyksiä, vain kylmä, kova totuus, joka tarjoiltiin väistämättömien seurausten lautasella. Seuraavat päivät kuluivat eräänlaisessa emotionaalisessa limbotilassa. Roger kertoi minulle, että Robert oli muuttanut pois asunnosta päivää ennen määräaikaa. Hän oli jättänyt asunnon siistinä ja palauttanut avaimet asianmukaisesti. Talon ovimiehen mukaan hän oli lähtenyt taksilla mukanaan vain 3 matkalaukkua ja ilme, joka kertoi täydellisestä tappiosta. Tiedätkö, minne hän meni?
kysyin, vihaten itseäni kysymyksestä. Ei, äiti, hän ei sanonut. Osa minusta halusi tutkia asiaa, selvittää missä hän oli, varmistaa, että hänellä oli ainakin katto pään päällä, mutta pidättelin itseäni. Robert oli aikuinen. Hänen piti selvittää tämä itse. En voinut jatkaa hänen pelastamistaan. Dawn puolestaan oli kadonnut kokonaan. Lähteideni mukaan hän oli muuttanut takaisin vanhempiensa luokse toiseen kaupunkiin ja syyttänyt Robertia kaikesta. Hän oli julkaissut sosiaalisessa mediassa viestejä heikoista miehistä ja hukkaan heitetystä ajasta, mutta ei koskaan maininnut omaa osuuttaan katastrofissa. Tyypillistä. Kun asunto oli tyhjä, päätin tehdä muutoksia. Palkkasin suunnittelijan ja remontoimme tilan kokonaan. Uudet lattiat, uusi maali, modernit kodinkoneet. Asunto 309 tuli rakennuksen helmi. Vuokrasin sen alle viikossa nuorelle ammattilaiselle $3,000 kuukaudessa. Mutta rakennus ei ollut ainoa asia, joka tarvitsi remonttia. Minäkin tarvitsin. Päätin, että oli aika lähteä hotellista ja luoda oikea koti. Valitsin yhden kiinteistöistäni, pienen talon rauhallisella alueella, jossa oli eteläänpäin oleva puutarha. Siinä oli 2 makuuhuonetta, keittiö suurilla ikkunoilla ja puinen terassi, joka oli täydellinen aamuisin. Vietin viikkoja sen sisustamiseen. Tällä kertaa en palkannut sisustussuunnittelijoita, halusin tehdä sen itse. Valitsin yksinkertaiset, mutta tyylikkäät huonekalut. Ripustin Henryn valokuvat olohuoneeseen, mutta jätin tilaa myös uusille muistoille. Istutin ruusuja puutarhaan, tomaatteja ruukkuihin ja mausteyrttejä keittiön ikkunan viereen. Ilmoittauduin maalauskursseille läheiseen yhteisökeskukseen. Kävi ilmi, että en ollutkaan niin huono. Ensimmäiset yritykseni olivat katastrofaalisia, muodottomia ja merkityksettömiä väripilkkuja. Mutta ajan myötä aloin luoda asioita, joista pidin. Yksinkertaisia maisemia, asetelmia, omakuvia, jotka kuvastivat sitä, kuka olin tulossa. Aloin myös tehdä vapaaehtoistyötä turvakodissa, jossa olin yrittänyt käydä sinä kauheana yönä, kun minulla ei ollut paikkaa minne mennä. Tarjoilin ruokaa 2 viikossa. Kuuntelin muiden kodittomien tarinoita ja ymmärsin, että jokaisella oli oma polkunsa epätoivoon. Annoin runsaasti lahjoituksia, mutta annoin myös jotain arvokkaampaa, aikaani ja empatiaani. Eräänä iltapäivänä, kun tarjoilin keittoa, tunnistin jonkun. Se oli mies, joka oli tarjonnut minulle leipää sinä yönä puistossa. Hän näytti nyt siistimmältä, toiveikkaammalta. Isoäiti, hän sanoi yllättyneenä. Oletko se sinä? Näytät erilaiselta. Kyllä, vastasin hymyillen. Löysin itseni. 3 kuukautta kului ilman uutisia Robertista. Hän ei soittanut. Hän ei kirjoittanut. Osa minusta oli helpottunut. Toinen osa tunsi hänen poissaolonsa kuin haavan, joka ei sulkeutuisi. Mutta jatkoin eteenpäin. Jatkoin elämäni rakentamista. Löysin Helenin, joka oli enemmän kuin äiti, vaimo, varjo. Sitten eräänä lauantai-aamuna, kun kastelin ruusuja, puhelimeni soi. Tuntematon numero. Hesitin ennen kuin vastasin. Hei, äiti. Robertin ääni, mutta erilainen, vakaampi. Se olen minä. Tiedän, että sanoit, ettet ehkä vastaa, mutta minun piti yrittää. Sydämeni alkoi lyödä nopeammin. Missä olet? Pienessä asunnossa toisella puolella kaupunkia. Ei mitään hienoa, vain yksiö, mutta se on minun. Maksan sen uudella työlläni. Työskentelen varastossa, yövuorossa. Se ei ole hohdokasta, mutta rehellistä. Maksan velkojani vähitellen. Tunsin, kuinka jotain hellitti rinnassani. Olen iloinen kuullessani sen. Äiti, en soita pyytääkseni mitään. Halusin vain kertoa, että yritän. Käyn terapiassa joka viikko. Yritän ymmärtää, miksi tein ne päätökset, jotka tein. Miksi annoin Dawnin muuttaa minut joksikin, jota en tunnista. Se on hyvä, Robert. Todella hyvä. Oli hetken hiljaisuus. Luuletko, että jonain päivänä voisimme ehkä mennä kahville? Sen ei tarvitse olla pian. Milloin sinä olet valmis, jos olet koskaan valmis? Katsoin ruusuja, jotka olin istuttanut ja jotka nyt kukkivat korallin ja keltaisen sävyissä. Katsoin taloa, josta olin tehnyt turvapaikkani. Katsoin elämää, jonka olin rakentanut tuhkasta. Ehkä, sanoin lopulta, jonain päivänä, kun olemme molemmat valmiita.
Okei, voin odottaa. Olen oppinut olemaan kärsivällinen. Hänen äänensä säröili hieman. Rakastan sinua, äiti. Tiedän, että minulla ei ole oikeutta sanoa sitä kaiken jälkeen, mutta se on totta. Tiedän, kuiskasin ja suljin puhelimen. Istuin terassilla teekuppi kädessäni ja annoin aamuauringon lämmittää kasvojani. En ollut täysin antanut anteeksi Robertille. Ehkä en koskaan antaisi, mutta oli jotain tärkeämpää kuin anteeksianto. Olin löytänyt rauhan, olin löytänyt voimani, olin löytänyt ääneni. Otin esiin muistikirjani ja kirjoitin. Opin antamaan anteeksi itselleni, että olin odottanut niin kauan puolustaakseni itseäni. Opin, että itserakkaus ei ole itsekkyyttä. Se on selviytymistä, se on arvokkuutta, se on perusta, jolle kaikki muu rakentuu. Tuuli kahisutti puiden lehtiä, jossain lähellä lauloi lintu, ja minä, Helen Salazar, 71-vuotias, 13 rakennuksen omistaja, pettämisen ja hylkäämisen selviytyjä, omasta tuhkastaan uudesti syntynyt nainen, olin yksinkertaisesti olemassa, kokonainen, vapaa, oma.